nyt saa Paananen kertoa jotakin hyvää juttuja, niin saadaan se jotenkin. Kerropas nyt Paananen tästä ruuasta jotakin. Siis tämähän ruoka on ihan oikeesti niin oluessa vuorokauden haudutettua lihaa. Tää on niinku Karjalan paisti, että siis tätä voi kertoa niinku Kaljalan paistiksi. Niin, niinhän se sanoo. Tää on nyt Kaljalan paisti. Meinaa mureeta lihaa. On kyllä hyvä. Hyvä. Suussa sulava liha. Ei tarvitse pureksi. Ei tarvitse paljon hampaita. Mitäs sä nyt laitoit sitten tähän? Sanoppa tuolle katsojille. Mitähän tähän nyt oikein kaikkea tulikaan. En nyt kaikkea muistakaan, mutta se nyt mitä yleensä Karjalan paistiin yleensä kuuluu porkkanaa ja sipulia reilusti. Sipalia pirusti. Valkosipulia. Ja valkosipulia ja Vaakerinlehtiä. mitä? No tietysti vähän vaakerinlehtiä, että totta kai. Tuossa voi noin niinku sille näyttää tuohon kameraan niin tuommoista siitä tuli ja tuossa on niitä välilaakereita, eikö mitä noin nyt olikaan ja sitten tietenkin ihan pottua keitetty ja hyvin näyttää uppoavan. 1, 2, 3, 4 ja... Otetaanko huikot? Otetaan vaan. Tups luikkelis. Palan painikkeeksi äsken syötiin ja nyt otetaan vähän. Nyt tätä ruuan sulatukseen. Niin. Ihan ruuan kanssa vain. Hyvä vaan. Tuosta näkee alaspäin. Eikö siellä on toinen baari? Oh jee. Kiitoksia kyllä oikeesti hienosta kyytistä, että kyllä tää sähköauto on kyllä kovia vehje. Juu, ja lämmin. Todellakin lämmin. Onks täällä jossain patterit? Se aina Jerekin pyörähtää tässä sitten aina. Itse aurailee. En kerinyt mennä kiekkaan saunaan.
käytös on maailman sana tällä hetkellä. Ja kaikennäköistä tämmöistä roinaa on ihan varmaan jokaisella pirtissä, nurkissa. Ja osa pisteitä niin oikeasti ja maksaavat siitä, että ne saa kierrättää viedä kierrätykseen. Mutta mä otan ne vaikka ihan mielelläni vastaan. Mulla on ihan tämmönen yksinkertainen juttu näille, että kaivellaan näistä pois. Täältä löytyy piirilevyä, lasia. Piirilevyt tuohon lootaan, sama kuin tuokin. Loppukännykkä. Katsotaan mitä sekin on syönyt. Mitä sekin on syönyt? Oho, siellä oli akku. Tuolla. Mitä löytyy lisää? Mikä sulla on ajatus tässä, että miksi sä teet tämmöstä? No, koska näistähän löytyy kaiken näköistä ja täällä on jopa kultaakin. Kai ne joku osaa sieltä sitten kun minä ne kierrätän, niin kaivaa esille. Sulla on täällä kuparia ja mitä kaikkea sä kerät? No, metalliromuja, alumiiniromuja, messinkiä, tuossa on kuparia ja patureista ja kaikesta, niin niitä löytyy. Ihan niin kuin tämäkin, niin otetaanpas tuosta äkkiä tuo rälläkkä. Näytän niin tää näyttää niin oikeesti raudalta, mutta kun koittaa magneetilla, eipä siihen otakaan magneetti, niin se on jotain muuta metallia kuin pelkkää rautaa. Oho, sehän on kuparia. Riipastaapa nekin siltä talteen. Jos nyt vois sanoa, että ehkä semmonen 200 grammaa tulee kuparia tämmöisestä laturista. Mutta senkin purkamiseen menee kyllä sitten aikaa noin puoli tuntia ainakin, että mä saan täytyy vähän rälläköidä ja oikeesti vähän vasaroida ja pakata ja kaikkea mahdollista. Mikä se oli se kuparin hinta? No siis tommonen puhdas kupari, niin se on kaiketi jossain 9 euron luokkaa. 9 euron luokkaa, sitten tää ihan johtotavara, niin se on ehkä jopa 7 euroa. Joo. Semmosta. Tässä on aika taikinoita, että näitä rupeat näyttämään, kuinka näitä lähtee tästä purkamaan. Joo, ei. Me ei lähdetä siihen. Taikinoida kuitenkin jotakin. No onneksi näitä nyt tuli motillinen.